määrä jossain suhteessa on niin kuin noussut ja oli niin kuin tarvetta tota, enempiä, isompia määriä höylätä ja tota, siinä todettiin, että se on paras hoitaa sitten oma höyläämön kautta. Että tietysti se isompi höyläysmäärä, niin se vaikuttaa niin monen muunkin asiaan. Aikataulutus on tärkeä tekijä ja tota, se on helpoinen hoitaa sitten oma höyläämön kautta. Jos ei mitään ihmeellisyyksiä tapahdu, niin varmaan se siellä 40 000 väliin on tämä ensimmäisen täyden vuoden höyläystuotanto. No meillähän on niin kuin puun alkuperän sertifikaatti Pepki on niin kuin ollut koko ajan voimassa oikeastaan sieltä 2002 vuodesta. Ja nyt sitten ton höylän mukana, niin, tai höylän investoinnissa, niin tuli tämä Presigrade lujuuslaittelukone, tämmöinen koputteleva, joka sitten on tämmöinen sähkömekaaninen vasara 4 mikrofonilla ja siinä on vaakakin samalla. Ja siinä meillä on nyt sitten nämä UK-standardit, eli pystytään näitä TR26 ja sitten lajittelemaan. Ja sitten nämä Australian MGP 10 ja 12 luvat ja sitten nämä kotimaan tai Euroopan sitten nämä C-lajittelut. Se oli kaikkinensa niin semmoisen noin 6 miljoonaa. Siihen ottaa kaikki rakennusket ja pihat ja lisävarastohalli, mikä tehtiin siihen pihaan. Ja kyllä siihen täytyy tyytyväinen olla, että tietysti se oli toisaalta semmoinen aika selkeä kokonaisuus ja tietysti siinä niin kuin isoimman konetoimituksen kautta isoin oli tietysti tuolla Pinomatikilla ja ihan aikataulussa mentiin ja se haaste oli siinä jossain kotirakennustöiden ja koneasennusten semmoinen limittäminen vähän ristiin. Tyytyväinen täytyy olla.